Tää poika kysyy multa, että voisiko se olla mun kavereita. Ja siinä mä mietin, että mitä mä vastaan. Aira on erilainen kuin muut. Hän mielellään menisi takas kohtuun eikä olisi täällä maapallolla, koska häntä vaan itketti kaikki asiat. Kaikki 3 aikuiset on tyhmiä! Ihan kaikki? Melkein kaikki! Mä en halua, että kukaan muu saa sellaista kohtelua kuin minä. Hengitä rauhallisesti, kaikki hyvin. Hei, mikä mielessä? Can't we just take it easy? Peitin mun todellisen itseni verholla, joka oli kudottu häpeästä. Älkää yrittäkö hoitaa tai parantaa meitä. I wanna grow up. Tuntuu siltä, että vaikka kuinka yrittää, mikään ei ole